Oho. Mies tämmönen nyt aukeaa tuosta tuolla. Mistä nyt? Mitäs tää? Siellä on sit tämmönen aamu kello 7:30. Katsotaan. Joo. Jaha. Julli juttelee jonkun kanssa tuolla. Mitäs täällä tapahtuu oikein? Julli keittää kahvia. No niin. Morjes. Mikä meininki? Sinne aamu. Ei! Ihan oikeesti vai? Vai surkeuksia surkeus? Mitä me tehdään? Surffaamaan. Kuka vähän surffaamaankin tarvii vielä mennä. Okay. No niin, katsotaan tosta vielä Semon keittiövideo. Joo, tämmöstä täällä sit on. Ei siinä mitään. Jepa jee.